Saunan naiset podcast on keskustelua naiseudesta. Saunasta, tuolta Elämänne naiseuden keskuksesta käsin. Tervetuloa Saunan naisten seuraan. Sukupolvien saloihin. Moikka Laura. No tervehdys Saara. Kun podcast-jakson aihetta alettiin mietiskelemään, niin sieltä alkoi nousea tämä ajatus tästä edesmenneestä ja sitä kautta ehkä kulki ajatukset myös tähän sukupolvien ketjuun ja oikeastaan voisiko jopa sanoa sukupolvien verkkoon, jossa me täällä itse kukin lenkkinä olemme. Kyllä. Jotenkin näin vuoden loppuun kohti kun mennään Kekrin joulunkin aikaan, niin ne sukupolvet on niinku erityisesti läsnä. Toki pyhäinpäivä muistellaan niitä menneitä sukupolvia ja viedään haudoille kynttilöitä. Ja sitten keräännytään ihan yhteen. Myös eri sukupolvet kerääntyy yhteen myös ihan niin kuin, erityisesti joulunviettoon. Kyllä. Mutta sitten noin, jos nyt joku kekriäkin viettää, niin siihen kuuluu samaa teemaa. Tai oikeastaan ehkä parempikin sanottuna niitä kekrin teemoja kuuluu joulunviettoon. Mutta se joulu nykyään on se yleisempi. Ja tosiaan sehän on usein, että sukupolvet kokoontuu samaan pirttiin, saman katon alle yhteen. Kyllä, eli sanotaanko näin, että ollaan elävien sukupolvien kanssa tekemisissä, eli useimmat sukupolvet keskenään ja sitten taas on myöskin nämä menneet ehkä läsnä myös. Tosi vahvasti. Vahvasti. Vahvemmin ehkä kuin muina vuoden aikoina. No eikö? Sitä mä just tuossa aloitinkin sanomalla, että jotenkin luonnollisesti tässä kohtaa tuntuu siltä, että nyt on aika puhua tästä teemasta. Mitä sä sanoisit, että liittyykö se tähän vuoden kierron kuolemaan, kun tuo luontokin tuolla kuolee, niin me ihmisetkin ruvetaan sitä kuolemaa ja kuolleita pohtimaan? No eikö se marraskuun nimikin jo vähän tähän viittaa? Marras, martaat, niin sehän tarkoittaa kuollutta tai kuolemaa, kalmaa, niin se kyllä, sanoisin ihan, että lyhyesti vastaus on kyllä juurikin noin. Luonto ympärillä todella vaipuu sinne lepoon kuoleman kauteen. Talvihan on tätä kuoleman kautta ja syksy kuolemisen aikaa ja marraskuu erityisesti sitä. Niin joo, näihin aikoihin on ollut kautta aikain aina tapana myös kääntyä sitten itse sinne kohti juuriaan kuin kasvit ympärillä, niin samaa tuntuu, että jotenkin ihmisolento, ihmismieli kaipaa myös sinne juurille tässä kohtaa vielä enemmän. Kyllä. Ja kyllä se on, huomaa ehkä myös, miten sanoisinko, että ikääntyessä tai kun vanhenee, niin huomaa sen niin kuin merkityksen kasvavan ainakin itsellä, että se omien juurien tutkiskelu nousee vahvemmin, se rupeaa kiinnostamaan kuulemaan niitä juttuja, suvun tarinoita ja ketä siellä on elänyt ja mitä he on tehnyt ja millaisia he on olleet. Ja jotenkin se tuo sitten juuri siihen, kun omaa itseään miettii ihmisenä ja kuka minä olen, millainen minä olen, miksi minä olen sellainen kuin olen, niin että mitä siellä mun menneisyydessä on, joka on rakentanut myös minua. Ja se huomaa sen kiinnostuksen kasvavan tässä koko ajan, kun vuodet menee eteenpäin. No näin on. Ja itsellä tietenkin tosi vahvana on se, että nyt ollaan oltu Kekri- ja Kaamos-saunan aikaa. Eli tässä kohtaa saunaperinteessä, tai tässä kohtaa vuoden kiertoa saunaperinteessä, niin on paljon tätä Kekri-saunaa, Kaamos-saunaa, ja niissähän on vahvasti juuri tämä teema. Eli kylvetään niiden esivanhempien kanssa, kutsutaan vainajat sinne saunaan ja sanotaan, että tässä Kekrin tienoilla se verhomaailmojen välillä on hyvin häilyväinen. Joten se on ikään kuin luonnollinen aika myös sitten todella
kylpeä puhtaaksi sitä suvun tarinaa ja oikeasti kylvettää sitä koko sukupolvien ketjua siinä saunassa ollessa. Ja muutenkin itselle sauna on ollut todella oleellisessa osassa sitä, että myös, että jo iän myötä alkaa kiinnostaa se, että mikä se mun tarinani on. Mutta myös se, että se on tullut hyvin semmoisena konkreettisena kokemuksena, että saunassa usein, kun sä löylyä luot tai saunaa lämmität, tulee niin ikiaikainen olo siitä, että en ole tässä yksin. Tämän saman toiminnon on tehnyt todella moni minua ennen ja tulee tekemään todella moni minun jälkeen. Ja se semmoinen tavallaan ajan ja paikan tuolla oleva saunan tila, niin tulee tosi konkreettisesti koettavaksi. Ja siinä on ikään kuin, siinä on kaikki sukupolvet läsnä ja sä oot itse toteuttamassa sitä ikiaikaista työtä. Kyllä. Ja just tämä ikiaikaisuus ja ajattomuus, se tulee todella voimakkaasti läsnä tuossa meidän savusaunassa, kun sä oot siellä pimeässä, kynttilöiden loisteessa ja se savun tuoksu ja semmoinen, että sitä on ollut sukupolvet meitä ennen, täällä Suomessa ihan ympäri maailmaakin jotenkin siinä kokee yhdistyvänsä tosi voimakkaasti sinne menneisiin ja ehkä unohtaa itsekin hetkeksi sen ajan ja paikan ihan täysin. Ja sitten se löylyluonti, siinä tulee sellainen olo, että mä luon tätä löylyä nyt, mutta tätä samaa on tehneet minua edeltävät ja tulevat tekemään minun jälkeeni. Ja sitten toki nämä kaikki eri työt, jotka liittyy vaikka siihen saunan lämmitykseen, niin kun sä hakkaat halkoja ja koet jotenkin myös sitä fyysistä väsymystä ja myös semmoinen se tuo mieleen myöskin nämä edeltävät. Ja itselläkin on maaseudulla molemmat isovanhemmatkin jo asuneet ja sieltä molemmat suvut tulevat, niin semmoinen just se fyysinen työ yhdistää mua tosi paljon just näihin mun niin kuin isovanhempiin jo suoraan, vaikka ei ihan kaikkia heitä olisi heihin päässyt tutustumaan, mutta joka tapauksessa niin silloin kun tekee fyysistä työtä, mä paljon mietin mun isovanhempia ja mietin ensin sitä työtä, mitä he on tehneet. Me puhutaan toki tämän yhteiskunnankin rakentamisesta, mutta ihan sitä, että mitä he on kokenut ja miten paljon hekin on maalla vaikka työtä tehnyt. Ja se on ollut työntäyteistä aamusta iltaan, kun maatilan töitä tekee. Ja toki nyt kun omia kotitöitä teen, niin pohdin paljon usein. Ja niin, semmoisella ihmetyksellä, että miten ihmeessä he ovat ne pyykit sillä pulsaattorilla pyörittäneet ja oikeasti vaikka lakanapyykkiä talvella pesseet, kun on pitänyt vaikka vesi ensin lämmittää jossain takan perässä, että sä oot saanut sitten sen lämpimän veden ja sitten niitä lakanoita sitten pestyä. Ja sitten mä saan aina omaa perspektiiviä siihen omiin kotitöihin, että on hitsiviä, mulla on sentään nämä koneet, eihän mulla ole mitään hätää. Ja sitten sitä kautta itse asiassa mulle tulee suurta kiitollisuutta myös niin kuin heitä kohtaan ja arvostusta ja sitten myös kiitollisuutta tästä nykyhetkestä. Ja jotenkin se perspektiivi, joka se on hauska, kun mä oon pohtinut useamman kerran. Että usein kotitöitä tehdessä myös pohdin isovanhempiani ja sitten siitä, että en mulla ole tässä yhtään mitään hätää. Miksi mä valittaisin, että tämähän on ihan näppärä näin ja mun ei kuitenkaan tarvitse olla saunan pesässä tai saunassa lämmittää ensin vettä ja pestä sitten pyykkejä esimerkiksi. Joo, ja toi sauna tietysti nyt täällä perinnesaunalla, kun ollaan, niin tulee koko ajan esimerkkinä mieleen, sillä itse on kanssa kyllä kokenut tosi semmoista syvää, mutta hyvin, hyvin konkreettista ja fyysistä yhteyttä. Erityisesti sitten edeltäviin sukupolviin ja sukuni naisiin, ei välttämättä edes niin kuin biologisen sukuni, vaan niiden, jotka sitä samaa ovat ennen minua tehnyt, eli kenen työn jatkaja tunnen olevani, niin heihin semmoista tosi voimakasta yhteyttä juurikin tuossa, vaikka kun sä niitä halkoja hakkaat, tai viime talvenakin, kun oli niin hurjat pakkaset, että kaikki putket posahteli, ja sitten tuolla lunta sulatetaan padassa, jotta saadaan vähän pesuvettä ja näin, niin siinä tulee tosiaan semmoinen, tuntuu ihan siis
käsin kosketeltava fyysinen yhteys siihen, että tätä se on. Mitä se elämä on ollut ja tulee olemaan. Ollaan hyvin perusasioiden äärellä. Kyllä. Ja ihan kaikkikin voi sanoa, että vaikka olisi ollutkin isovanhemmat elänyt kaupungissa, mutta kun mennään pari sukupolvea taaksepäin, niin me ollaan tosi kaikki oltu metsäläisiä ja tosiaankin tehty sitä lumensulatusta ja sitä halkojen hakkaamista. Joo, vedenkantoa ja mitä kaikkea nyt näitä on. Kyllä. Ja sillä lailla on tosi kiitollinen tietenkin, että saunotteen töissä niin saa olla näiden asioiden äärellä. Että ihan oikeasti niin kuin fyysisesti olla tekemässä niitä tekoja, mitä on tehnyt, koska sukupolvien kuilusta ehkä puhutaan, onkohan se semmoinen termi tai mitä, että tavallaan usein siinä on, että saattaa olla vaikea edes kuvitella, miltä vaikka omien isovanhempien maailma näytti, minkälaista maailmaa he kokivat. Siihen voi olla tosi vaikea saada yhteyttä, koska se on ollut, vaikka ei niin kaukana, niin silti se on ollut ihan eri elämä. Kyllä. Aivan eri maailma, missä he elivät ja miltä pohjalta he koko maailman kokivat. Niin sit sitä on todella kiitollinen, että välillä tulee se, että no, mutta tässä on nyt semmoinen niin aikaa ja paikkaa ja kulttuuria ja sukupolvia ja kaikkea kestävä perusasia kuin löylyn luonti tai joku lumensulatus pesuvedeksi, että siitä saa niinku konkreettisen kokemuksen, että olen yhteydessä sinne juuriini. Niin siinä herää itselläni usein tosi suuri kiitollisuus siinä, että vaikka täytyy sanoa, että kyllä se välillä siinä sitten, kun kasvattaa luonnetta. Sormet jäässä ja sormet ja varpaat sinisinä. Mutta joo, se on iso asia, että saa sen yhteyden, koska onhan se erillisyys on aika rajua. Eli jos on oikeasti, mikä ehkä meidän maailmassa on aika yleistä, sellainen yksinäisyyden ja erillisyyden tunne. Ei ole sitä yhteyttä, varsinkaan kun me ei eletä yhteisöissä sillä lailla, että jokainen elää aika itsekseen ja saattaa olla, että ei kauheasti ole sitä semmoista ihan niin kuin käytännön elämän arkista yhteyttä niihin sukulaisiin tai sitten edes tämmöisiin, jos ajatellaan sit sukupolvia tällaisen, että vaikka että mä jatkan jonkun työtä tai jonkun elämän tarkoitusta, niin ei välttämättä ole fyysistä yhteyttä sellaisiin. Se saattaa olla, että mä oon jonkun toiselta puolelta maapalloa olen inspiroitunut ja jatkan hänen ajatustensa parissa tai työn parissa, niin se ei välttämättä ole semmoista konkreettista, niin sitten saunassa on ihana, kun saa oikeasti pääsee taas siihen konkretiaan ja tekemään siitä oikeasti totta ihan ruumiillisesti. Kyllä. Tekisi mieli jatkaa moneen suuntaan, mitä sanoit, inspiroidun monesta asiasta. Yksi asia, mitä puhuit just tästä, että kuinka meillä on vaikea ymmärtää jotenkin sitä vaikea päästä kiinni siihen, että miten he oikeasti koki ja eli vaikka meidän isovanhemmat. Ja tämä tuli ihan tässä viime päivinä, me ollaan käyty siellä arkistoja, SKS:n arkistoja tutkimassa ja siellä just puhuttiin tästä, kuinka kieli tosi nopeasti on muuttunut ja se, että siinä sai tavata ja pohtia, että mikähän sana tämäkin on. Ja onpa hauskasti ilmasta, onpa jännästi sanottuja ja toki siellä on paljon esimerkiksi kansanlääkinnässäkin sit just näitä, että okei, kuinka monta kertaa kierrät talon ympäri ja mihinkä sitten, mitä heität, viskaat, mitenkä. Ja tavallaan se, kuinka tämän ajan ihminen on vaikea päästä sit siihen käsiksi ja siihen ymmärrykseen, että miten he vaikka näkivät, miksi he tekivät näin ja kuinka nopeasti se on sitten tapahtunut. Että mitä monia merkintöjä oli ihan niin kuin alle 100 vuoden takaa, 80 vuotta, 90 vuotta. Ja sitten yhtäkkiä se on niin kuin meille ihan semmoista tuikituntematonta tai vaikeasti selitettävää tai muuta. Niin se on jotenkin tosi jännä, miten yllättävän nopea se sykli on, se muutos on, kuinka sitten katoaa se edellisen polven tieto ja taito. Ja sitten ja ihan nyt niin kuin nykyajassa varsinkin musta tuntuu, että se on vielä kiihtyvämpää, kun sulla on alle sekunnissa saat maailman toiselta puolelta, tulee informaatiota tai tulee joku uusi sana kieleen tai puhutaan nyt vaikka just nuorisoslangista, että en varmaan ymmärtäisi tällä hetkellä, mitä nuoriso puhuu ja poispäin. Joo, ei sitä ei kyllä ymmärrä. Ja
Joo, siis se on hauska, kun välillä tosiaan yrittää oikeasti vaikka vähän salakuunnella lastensa puheluita kavereidensa kanssa, niin ei, se on ihan oma kielensä. Mutta heillä tuntuu olevan ihan oma maailmansa. Ja mun vanhin poikani aina sanoo silleen, että ette te 1900-luvun ihmiset voi ymmärtää. Viittaa aina siihen, kun mä en ymmärrä jotain hänen tavallaan näkemystään tai hänen tekoaan. Ja mun mielestä se on ihan hyvin sanottu, koska se on ihan totta. Nämä sukupolvet, se on aina sukupolvi toisensa jälkeen, niin siinä on vähän se, että se on se seuraava askel, kun otettu, niin sitten on vaikea enää hahmottaa, mitä siinä edellisessä on tapahtunut. Tai jos ajatellaan näitä sukupolvia tällaisena, että ne on vähän niin kuin vuoden kierto tai vuorokauden kierto, niin sitten kun ollaan siellä päivän loisteessa, niin sitä yön pimeyttä on vaikea hahmottaa ja sitä, että miltä se maailma silloin näyttää, tuntuu ja maistuu ja haisee ja mitä kaikkea näitä nyt onkaan. Niin samaa koen välillä sitten ihan tälleen niin kuin jopa suhteessa omiin lapsiini, että se on jo ihan eri maailma, missä he elävät. Yksilötasolla se välillä tuntuu jopa vähän niin kuin sellainen surulliselta tai haikealta, vähän niin kuin ajatus siitä, että okei, mun vanhemmat ei kunnolla ymmärrä mua, ja sitten jos mä en välttämättä kunnolla tuu ymmärtämään mun lapsia, ja kun hän kasvaa nuoreksi aikuiseksi, että jotenkin siinä on aina se niin kuin sen oman ajan leima ja kulttuuri ja sen hetken, jotka muovaa meitä, kun me eletään sitä tiettyä aikaa, ja sitten siinä on aina se tietynlainen kuilu sitten niiden sukupolvien välillä. Mutta tästä oli kyllä kiinnostava teoria. Eikö se ollut tämä Neil Howe ja Richard Strauss, jotka on tässä sukupolviteoriasta kirjoittaneet ja puhuneet. Ja tässä on parikin podcastia, jossa jo tässä on keskusteltu, muun muassa Havuhattu-podcastin Nimi ja sukupolvet -jaksossa, ja Maailmanpuu-podcastikin teki Ihmisen syklit-jakso, jossa tässä tarkemmin tästä puhutaan, mutta ei mennä siihen sen takia syvempään, mutta siellä oli tästä, että on tämä 4 arkkityyppiä, jotka toistuu historian saatossa sykleittäin. Eikö se joku noin 80 vuoden just sykleissä? Sä varmasti tiedät näistä yksityiskohdista tämän teorian suhteen enemmän, koska siis sen verran on pakko mainostaa, että miehesi Otto Kronqvist, niin hänellä on tämä teoria hyvin hallussa. Ja siis ihan oikeasti, jos kiinnostaa, niin kyllä. Kannattaa ainakin nyt toi Havuhatun jakso ja Maailmanpuu-podcastin jakso myös, missä Otto on vieraana, niin käydä kuuntelemassa meinaan. Hän selittää asiaa kyllä hyvin. Ja selittää sen niin hyvin, että me ei nyt siihen sen enempää mennä, mutta sanon vaan, että se on todella mielenkiintoinen ja tietyllä lailla itselle, mikä on ollut hyvin pienesti, kun tutustunut tähän teoriaan, niin se on just antanut ymmärrystä tästä, että joo, se on ihan ok, että on tämä tämmöinen niin sanotusti sukupolvien kuilu. Maailma menee eteenpäin, yön jälkeen tulee aamu ja aamusta seuraa päivä ja kun päivänpaiste on tarpeeksi, niin sitten se aurinko rupeaa laskemaan, mennään iltaan ja sitten ollaan taas yössä ja näin se aina pyörii. Tai vuoden kierto, sama homma. Se pyörii ja se on tietyllä lailla suuresta mittakaavasta, kun katsoo, niin sehän on aivan tosi luonnollista. Ja mä en muista, kuka se on puhunut tästä, tai sanonut tämän, että hyvät ajat tuottaa huonoja miehiä ja huonot miehet tuottaa, nyt on tosi huonosti muotoiltu, huonot miehet tuottaa huonoja aikoja ja huonot ajat tuottaa, ne ei ole hyvä ja huono muuten, ne on varmaan vahvat ja heikot tai joku tämmöinen se terminologia, mutta sitten nämä vaikeat ajat tuottaa vahvoja miehiä ja siitä näin edespäin. Kyllä, ja siinä taas se syklisyys siinä näkyy. Se syklisyys menee taas ja se siis on itselleni ollut semmoinen, että se laittaa esimerkiksi joskus, kun tulee jotain maailman kriisihuolta tai alkaa jotain ilmastohätää tai sotia murehtimaan, niin siinä tulee semmoinen, että niin, no mutta näin se aina on mennyt ja aina tulee menemään ja se tavallaan kuuluu siihen, että ei sitä nyt, joku voi vähän ahdistua syksystä, mutta ei se kukaan sillä lailla vaivu epätoivoon, koska sitten se kevät taas tulee ja sitten on kesä ja ei kukaan myöskään vaivu epätoivoon siitä kesän poltteesta, kun tietää, että taas tulee se syksyn ihana rauha ja viileys ja kuolema korjaa satoja ja niin edespäin. Eli tavallaan se on itselleni ollut tuohon teoriaan pikkusen tutustuminen, niin se on tuonut tosi paljon rauhaa ja ymmärrystä. Kyllä. Mutta niin kuin sanoit, niin yksilölle se saattaa välillä olla silleen, että no sääli ja sitten on vähän niin kuin vaikea välillä päästä irti siitä, että
ne pikkuset pienokaiset, jotka minä sylissäni olen kantanut ja kohdussani kasvattanut, niin mä en heidän maailmaansa pääse. Eli se on hurja, miten erilainen toi on nyt tämän diginatiivikansan maailma. Veit juuri sanot suustani, diginatiivia olisin käyttänyt, eli just tämä, että some on yhtä totta kuin oikein maailma, ja heillä on niin kuin jo ollut pienestä lähtien, on niin kuin näkee laitteita ja on tuossa digissä mukana eri tavalla, ja jotenkin toki sitä nyt yrittää myös miettiä, miten mä vanhempana siihen pystyn niin kuin ohjaamaan, että se ei niin kuin myöskään vie sitten mennessään, kun sen aikuisenkin on niin helppo sinne uppoutua, mutta jotenkin se on totta, että miten. Sitten taas mä en ehkä ymmärrä monia asioita, mihinkä se sitten voi hyvässäkin mielessä ehkä johtaa, mutta sitten taas kun on näiden perusasioiden äärellä hakkaamassa taas sitä halkoja ja muita, niin jotenkin huomaa sen, että sen digin lisäksi me oikeasti tarvitaan sitä niin kuin juurevuutta ja sitä niin kuin vaikka ihan sitä fyysisyyttä, koska totta kai se on ihan niin kuin syy ja seuraus, että ihmiset myös voi monesti tosi huonosti, jos vaan ihan pelkästään sohvalla makaat ja telkkaria tuijotat. Että kyllä sen oikeasti täytyy, me ollaan metsästä ja keräilijä niin kuin ihmisiä geeneiltämme ja perimältämme, että se liikkuminen ja tekeminen ja omien käsien tuotosten näkeminen niin on todellakin, niin kuin, se on kaiken A ja O myöskin ihan meidän niin kuin terveyden kannalta ja se, että me pysytään niin kuin liikkeessä ja hyvinvoivina. Ja sitten näissähän on vähän se, että jokainen sukupolvi menee siihen omaan äärimmäisyytensä ja sitten tavallaan sieltä sitten taas tämä suuri heiluri heilauttaa sen takaisin. Niin tässäkin mennään varmasti siihen aivan äärimmäisyyteen ja sitten löytyy ne tietyt yli kulttuurin, yli sukupolvien, yli ajan, yli paikan kestävät periaatteet, ne peruselämän elementit, jotka kantaa sitten taas siihen seuraavaan sukupolveen ja seuraavaan vaiheeseen ja tavallaan. Mutta jotenkin kyllähän se ihan kuuluukin siihen niinku sukupolveen, että pitää aina, ja se nuoren elämän voima, se on ihan, siis se on huumaavaa, miten nuoret, kun on niin täynnä sitä elämänuskoa ja itseriittoisuutta, ja kun ei ole vielä niin kuin elämä lösäyttänyt nenää maahan, ja on se kaikki voipasuus ja kaikki tietoisuus, ja kun on se uusi sukupolvi sieltä nousemassa, vanha rupeaa painumaan alas, niin se on ihan mieletön se voima, ja se, että jotenkin tuossa nyt kun saa oikein yltäkylläisesti tätä teinitestosteronia olla nuuskimassa päivät pitkät, niin se on mieletön voima, mikä siinä on. Sittenhän sitä pitää mennä sinne ääripäähän joka sukupolven, että kyllähän sekin tavallaan kuuluu siihen asiaan. Että sitten niin kuin tuossa mä mietin just mitä sä sanoit, että ihan varmaan, kyllähän siinä tulee varmaan niitä äärimmäisyyksiä. Ja eikö me nyt jo olla vähän näkemässäkin näitä? Että niin, mä mietin, että onko sitä äärimmäisyyttä vielä niin kuin koettu ja löydetty. Ollaanko vielä menossa sinne vai ollaanko tulossa takaisinpäin? Mä en ole ihan varma. Että kun välillä taas tuntuu siltä ja puhutaan tietysti tässäkin yhteiskunnassa monen asian niin kuin romahtamisesta, että okei, koulujärjestelmää ja terveydenhuolto ja niin kuin moni asia tavallaan niin kuin natisee vähän liitoksissa, että on menty siihen semmoisen vaikka niin kuin tehokkuuden ja muiden, niin kuin, se on ollut se niin kuin johtotähti siinä ja sitten taas huomata, että oho, ihminen ei olekaan ihan kone ja me ei ehkä pystytä tätä tahtia ja jotain nyt niin kuin täytyy ehkä tehdä, niin, mutta se on jännä nähdä ja ylipäätään niin kuin jännä kokea ihmisen elon aikana ehkä niin kuin näitä kaikkia suuria muutoksia ja mä pohdin aina myös mun vaikkapa isäni, joka on oikeastikin ollut siellä tosi maatalous. Tässä semmoinen, ei ollut mitenkään tosiaan modernit mukavuudet mun isän lapsuudessa. Hän on ollut niin kuin tosi semmoisesta lähtenyt nykyajatuksella ehkä alkeellisista oloista. Tietyllä on tehnyt niitä myöskin talon töitä ja ei ollut juoksevat vedet ja ulkohuusit ja kaikki tämmöistä löytynyt. Ja sitten tavallaan miten hänenkin elämän aikana on tapahtunut ihan valtavasti. Ja toki myös mun mummon aikana ja kaikkea. Niistä pohtii samaa niin kuin itseäkin, että mitä itsekin tulee näkemään koko niin kuin elämänsä aikana, mihin tämä on johtamassa, kuinka nopea jotkut nämä syklit ja muutokset ja muut on, että tässä on vielä kuitenkin toivottavasti monta vuosikymmentä elämää edessä ja mitä kaikkea sitä saa tulla olemaan niin kuin todistamassa, että onko meillä kohta minkälaiset, en tiedä, lentävät autot, mutta miten vaikka joku teknologian kehitys, mihin se jatkuu ja näin poispäin. Että se on kiinnostavaa olla tässä kyydissä. Saunan naiset podcastissa, kun jutellaan, niin mun mielestä ilahduttavaa, että
näillä diginatiiveilla ja nuorisolla, niin heidän parissaan on kuitenkin sitten tämä ikiaikainen löyly nostanut päätään. Musta tuntuu, mulla ei ole mitään dataa tästä, tämä on täysin mutuilua, mutta se on hauska, että just tällaiset, että käydään saunomassa ja todellakin niin kuin esimerkiksi se, että pitkä päivä siellä sometellessa, niin sitten mennään saunaan ja nollataan. Tämä on sitten taas jotain, mikä on niin kuin säilynyt myös tässä. Ainakin mitä nyt olen itse ollut todistamassa ja kuullut tästä niin kuin lähipiiriltä. Mulla siis ei ole isommassa mittakaavassa mitään dataa, mutta pohdin itse sitä, että sit onko kuitenkin sitten, että on nämä tämmöiset tietynlaiset ikiaikaiset, että just joku sauna, joka on kantanut Pohjolan kansat läpi, no sen jälkeen heti kun on ollut vaan mahdollisuus olla asutusta jääkausien jälkeen, niin se on kantanut kaikkien tuulien ja tuiskujen ja kausien, nälähätien ja sotien ja minkä kaiken läpi. Niin onko se sitten, jotkut tällaiset asiat on sitten, mitkä kantaa aina niin kuin seuraavalle ja seuraavalle. Että se on niin ikiaikaista ja ei ole aikaan eikä paikkaan sidottua. Ja vaikka savusauna on enemmän ehkä muuttunut näihin sähkösaunoiksi ja muuta, mutta silti se on pysynyt. Löyly on pysynyt ja se periaate siitä, että sä meet sinne ja nollaat sen kaiken ja nollaat, mitä on tapahtunut. No nykyään ei nollata sitä päivää siellä metsätöissä tai metsällä, vaan nollataan päivä siellä hirveässä niin kuin sometykityksessä ja ties minkä kuin monen kanavan äärellä olosta. Mutta se tavallaan, että on sit, jotenkin itse luotan kyllä, että sitten on aina ne tietyt elämän perusperiaatteet, jotka sitten siellä kantaa ja muuttavat muotoaan ja elävät tavallaan joku löylykin, niin eihän se ole koskaan sama, vaikka aina sama. Eli se semmoinen ikuinen muutos siinä, mutta se perusperiaate on ja pysyy ja kantaa sitten kuitenkin. Niin. Se on totta, että toki ihmisen täytyy syödä ja täytyy nukkua ja näin tämmöisetkin niin elämän perusasiat on pysynyt. Mutta just toi sauna ehkä semmoisena niin paikkana, tilana, semmoisena toimintana. Se on, ja mitä tavallaan tietää, mitä muissa maissa on tapahtunut isommin, esimerkiksi saunan katoaminen ja nyt taas uudelleen renesanssi, uudelleen nousu, mutta et Suomessa se kuitenkin on säilyttänyt ja säilytti pintansa ja olemassaolonsa. Niin, meillä se on säilynyt. Ja nyt tietysti pian taas kun joulu täällä ja joulusauna, niin siitä nyt ollaan jo varmaan aika useassa jaksossa puhuttu. Mutta kuitenkin se, että sit siinä on säilynyt tällainen vielä, niin kun, että se on vähän tällainen vuoden kiertorituaali, joka meillä on niin kun pitänyt pintansa ja pysynyt. Ja Moni, joka kokee joulun muuten ehkä kaupalliseksi ja vieraaksi, niin saattaa silti kokea, että se joulusauna on semmoinen ihan tervetullut asia. Se on taitekohta siinä vuodessa ja semmoinen niin kuin, itse olen kokenut tosi voimakkaasti just sen vanhan poispesemistä ja sitten sen uuteen astumista. Ylipäätään myös siihen pyhään, siihen juhlaan niin kuin itsensä pesemistä ja sen niin kuin, siinä on montakin merkitystä siinä joulusaunassa. On. Ja se on tosi suurimmassa osassa perheitä. Pitää pintansa se perinne, että joulusaunassa käydään. Kyllä, joo. Ja se on ihan semmoinen niin kuin yleinen käsite meillä, kyllä, joka kertoo juuri tästä. Ja tosiaan se on ollut tosi mielenkiintoista, kun paljon joulusaunoja vetää, niin ei ole yksi eikä kaksi ihmistä, joka on just sanonut, että joo, mä en niin kuin joulusta välitä, enkä tykkää yhtään tästä kaupallisuudesta, ahdistaa jopa vähän tämä, mutta sitten joulusauna, sinne he ovat halunneet tulla kuitenkin. Joo, joulusauna on todella ajankohtainen jouluna ja sitten samoin kuin joululaulut ja just useammassakin puhutaan sukupolvista. Nyt tietysti Maa on niin kaunis on semmoinen, joka ensimmäisenä tulee mieleen, että just miespolvet vaipuvat unholaan. Välillä ollaan laulettu sitä joskus porukalla vaihtuvat vuorollaan, koska se unholaan vaipuminen tuntuu tietyllä lailla niin mun mielestä surulliselta. Että kuinka vähän aikaa me myöskin toisaalta muistetaan, kuinka pitkään meidät tullaan muistamaan, kuinka pitkään me muistetaan ne edelliset sukupolvet. Ja sen takia se unholaan laulaminen tuntuu välillä jotenkin sääliltä. Mutta mä oon pohtinut itse myös siitä näkökulmasta, kun
kun puhuin aikaisemmin tästä juurista ja omien juurien miettimisestä ja sitä, että haluaa kuulla niitä suvun tarinoita ja ketkä on niitä ollut esivanhempia ja esiäitejä ja muita ja minkälaisia kokemuksia heillä on ollut, niin se, että kuinka niin kuin nopeasti ne tarinat kuitenkin unohtuu ja kuinka tärkeää se on jotenkin sen oman itsensä rakentamisen kannalta. Ja sitten aina miettii, miten mä saisin yhteyttä siihen edeltäviin sukupolviin. Mm. Niin, joo, ja kyllähän sitä perinteessä sanotaan, että tavallaan on olemassa niin kauan kuin muistetaan se henkilö. Ja näinhän se vähän niin kuin on, jos sitä ihan oikeasti miettii. Ja meillä on nykyään valitettavan lyhyt se elämänkesto, kun muistetaan, että meillä ei ole enää oikein sitä, että kerrottaisiin niitä suvun tarinoita eteenpäin ja eteenpäin. Suvun laulua. Se on lyhentynyt ihan tosi pieneksi se aika, kun niin kun se henkilö on olemassa siinä mielessä, että hänet muistetaan. Vaikka sukututkimusta, sukukirjoja tehdään, mutta samalla lailla semmoista suusta suuhun. Se, että se pysyisi tavallaan semmoisena elävänä. Niin. Koska jos mä kerron tarinan mun isoäidistä mun lapselle ja hän kertoo sen lapselleen, niin se on ihan eri kuin sitten, että se lapsi siellä menee ja katsoo jostain arkistosta, että tämän niminen nainen on elänyt sinä ja sinä vuonna tuolla ja tuolla. Tiedätkö, että siinä on erilainen, kun se kulkee tosiaan elävästä suusta suuhun, tai elävästi suusta suuhun se tarina. Se pysyy silloin semmoisena elävänä. Ja silloin se henkilökin pysyy elävänä. Kyllä. Niin joo, toi on tää unholaan vaipuminen. Sitten toisaalta sitten mä välillä ehkä, en mä tiedä, onko mä semmoinen jotenkin, miten mä nyt tämän sanoisin silleen sopivasti, mut mä ehkä niin rakastan lepoa ja marraskuuta ja martaita ja kuolemaa ja kaikkea sitä, että toisaalta mulle siinä unholaan vaipumisessa on tavallaan semmoinen todella kaunis kaiku, se semmoinen levon kaiku. Tää on nyt täysin mun tulkintaa, mä en ota kantaa siihen niin kuin virteen, onko se virsi vai laulu, mutta mä en siihen ota kantaa. Mutta itse vaan koen, että myös, että siinä on sitä sellaista tietynlaista niin kuin, ikiaikaan vaipumista. Eli tietyllä lailla siinä kohtaa, kun sua ei enää muisteta henkilönä, niin sit sä vaivut sinne suuriin sukukuntiin. Sä oot niitä heliäviä heimokuntia, jotka on tavallaan se suuri kaikkeus siinä. Ja tietyllä lailla sieltähän me ammennetaan sitä voimaa ja viisautta sitten vaikka itse kukin täällä niin kuin maankamaralla tallaaja. Mutta että tietyllä lailla mä en sitten taas osaa nähdä sitä, että se olisi niin kuin mitenkään. Mä en arvota sitä sillä lailla niin kuin negatiiviseksi asiaksi, että sitten jossain vaiheessa vaipuu sinne unholaan ja sitten on niitä suuria sukukuntia, sitä koko universumin kokemuspankkia, mistä me sitten itse kukin ammennetaan. Aivan totta. Kauniisti sanottu. Ja tämä on sitten se, minkä kanssa tosi paljon saunassa me työskennellään. Ja joulusauna kaikessa upeudessaan niin ammentaa kyllä tosi paljon näistä kekrisaunaperinteistä. Ja ylipäänsä kekrin perinteistähän meidän jouluvietto, niin se varmaan mainittiinkin jo. Mutta just esimerkiksi tämä, että mä en tiedä, on se aika yleinen tapa, koska joulunahan hautausmaat on täynnä kynttilöitä ja havunoksia ja tällaista. On. Ja sehän on ollut tosi kanssa tyypillistä, että mennään sinne kuusen juurelle ja muistetaan niitä edesmenneitä. Ja siinä näissä kekrin vietossa ja kekrisaunotuksissa tulee justiinsa tämä, että sinnehän usein kutsutaan siis edesmenneet, kutsutaan vainajat, mutta sitten tosi paljon puhutellaan myös näitä suuria sukukuntia, muistettuja ja muistamattomia ja tiedettyjä ja tietämättömiä. Eli siinä mun mielestä just tuodaan se näkökulma siihen, että kun se pisara tipahtaa siihen järven pintaan, niin se hetken aikaa tekee niitä laineita, renkaita, just näin. Ja sitten jossain vaiheessa siitä tulee sitä
vesimassaa. Mm-hmm. Ja se on niin kuin vähän se, mitä meille jokaiselle itse kullekin tapahtuu. Mm-hmm. Eli vaan haaletaan ja sitten ollaan sitä vesimassaa siellä. Ja jotenkin Kekri-saunassa, niin mehän ammennetaan ei pelkästään niistä meitä edeltäneistä renkaista, mutta sitten myös koko siitä vedestä. Mm. Ja työskennellään tavallaan todella siinä kohtaa, kun aina puhutaan, että verhomaailmojen välillä on häilyväinen, niin siinä on mahdollisuus ammentaa sieltä voimaa ja viisautta sieltä unholasta. Eli tietyllä lailla itseä suuremmasta. Täytyy sanoa, että kyllä kun just puhuin sitä kaipuusta niihin edellisiin sukupolven yhteyttä siihen, niin kyllä mä täytyy myöntää, että mä varmaan ehkä tässä podcastissa aikaisemmin puhunut siitä kokemuksesta myös siinä sun yhdessä Kekri-saunotuksessa, jossa olin. Ja se oli ensimmäistä kertaa, mä jotenkin niin kuin koin sen isommin sen semmoisen niin kuin niiden suurten sukukuntien tai sukupolvien läsnäolon siellä saunassa. Ja sitä on ehkä vaikea jotenkin kuvailla ja itsekin vaikea päästä siihen takaisin, että miltä se tuntui ja miten mä sen koin silloin. Mutta nyt kun puhut siitä, niin täytyy mainita tämä, että itsekin sain niin kuin kokea sitä ja se on niin kuin, sitä kun mietin, se on huikea myös paikka, sauna, jossa sä pystyt jotenkin, mitenkä sä sanot, ottaa yhteyttä tai yhdistyä tai sen ammentaa sieltä sukupolvilta, suurista sukukunnista. Niin, vähän niin kuin tuntea paikkasi siinä ketjussa. Lenkkinä siinä, kyllä, joo. Silmukkona siinä verkossa tai lenkkinä ketjussa, miten se haluaa mieltää. Ja tietyllä lailla saunassa on se uskomaton mahdollisuus, että siinä on sulla mahdollisuus myös hikoilla pois koko sitä sukupolvien ketjun tarinaa. Sä oot siellä, siis sehän suurin osahan meidän tämmöisestä suvun tarinasta on täysin tiedostamatonta ja sehän on ikään kuin muokkaa sitä meidän alitajuista kokemusta, sitä meidän maailman kokemusta. Ja tosiaan toi virolainen saunottaja Eda Veroja sanoi mun mielestä tosi kauniisti, että meidän esivanhempien kokemukset ja ajatukset on ne linssit, millä me maailma nähdään ja koetaan. Ja saunassa, kun sä pystyt oikeasti hikoilla pois niitä kaiken näköisiä säröjä ja osumia ja kolhuja ja traumoja, mitä niihin linsseihin nyt sitten on tullut. Itse kullakin sukupolvella. Kyllä. Nämä ylisukupolviset traumathan, nehän kulkee ja nehän tosi voimakkaasti määrittää meitä. Ja me ei edes niinku todellakaan tajuta sitä. Kyllä, että nykymonet ahdistukset, on sitten ylisukupolviset sotatraumaat niin yhteiskunnalliset tai sitten jotain muuta suvussa kulkenutta traumaa, jota me ei vaan edes päästä käsiksi niihin. Joo, ja se on ihan mahdotonta sillä lailla analysoiden tai rationalisoiden sanottaen edes päästä käsiksi. Sä voit johonkin pisteeseen niitä sanotella, mutta se on niin siellä syvällä siinä kokemuksessa, se on ihan niin sua määrittävä tekijä. Mutta sitten kun sä pystyt oikeasti, sä ihan niin kuin todella voit hikoilla, vedellä pestä pois sitä, niin siinä on sitä saunan taikaa. Ja musta on tullut niin tällainen marraskuun rakastaja tästäkin syystä. Se on noin, kun tuolla märkä metsä ja sitten se kuusi siellä antaa sen suojan, johon sä pääset ja meet vaikka hetkeksi pötkölle ja sä tunnet sen ikiaikaisen voiman siinä. Siinä on niin kuin puhdistautumissauna. Kyllä, no, todella, joo. Ja se marraskuun pimeys, harmaus, märkyys, kaikki tämä niin kuin kutsuu tähän. Kuten jo marraskuun nimi itsessään, niin se kutsuu sinne kuoleman syliin ja kaamokseen. Ja siellä kummasti on sitten, siellä kun vaipuu hetkeksi sinne unholaan, niin sieltä voi ammentaa paljon. Ja mun mielestä on hirveän tärkeää, että vaikka on hirveän tärkeää, että me tajutaan se, että tosiaan näitä ylisukupolvisia traumoja itse kukin, ne määrittää tosi paljon meitä. Kyllä. Ja ne on opittu hyvin tiedostamatta ja ne kannetaan eteenpäin ja siirretään eteenpäin myös ihan täysin niin kuin halusit tai ei. Siinä on tahdon kanssa tai semmoisen päätöksen kanssa tosi vähän itse asiassa lopulta, koska ne siirtyy siinä niin kuin, ei-sanallisessa
viestinnässä ja vuorovaikutuksessa. Ja vaikka kuinka kävisi terapiassa asioita läpi ja tietyllä lailla sit jäävuorosta tai sitä huipusta niin kuin kiinni ja vähän pohjastakin ammentaa jotain, mutta kuitenkaan sitä kokonaisuuteen on vaikea päästä sillä analyyttisellä mielellä oikeasti kiinni. Tai ainakaan muuttaa sitä. Muuttaa, niin. Ehkä voi jää siihen, että sä niinku tajuat, nähdä, että okei, tässä on ollut ja sen takia, että on ollut vaikka puhumattomuutta sukupolvessa, koska oli se sotatrauma ja sitten tässä on siirtynyt, mutta sitten taas miten sä pystyt niin kuin, lopulta muuttamaan ja muuttamaan sitä omaa toimintaasikin esimerkiksi sitä, miten sä kannat itseäsi, miten sä ilmaiset, Just näin. Miten sä reagoit asioihin. Jep. Mutta sitten just sauna. Siellä annat löylyn lyödä ja luoda ja tosiaan hikoilet vaan. Annat vaan hien virrata, nousta ja virrata. Ja kummasti saunan jälkeen maailma näyttää pikkusen erilaiselta. Maailma tuntuu pikkusen erilaiselta. Ja siellä ollaan taas. Hikoiluhan on meidän ihan, me joskus tehdään hikijakso. Se, mitä siinä hikoilussa tapahtuu, sä todella teet syväpuhdistusta niin monella tasolla, niin se on ihan, siinä on mahdollista paljon tosiaan muuttaa sitä, että miltä se maailma tuntuu. Ja sitä kautta mä oon itse miettinyt esimerkiksi, että omassa vanhemmuudessa, että se on ehkä ainut sit lopulta, mitä voi tehdä, jos haluaa edes jollain lailla vähän koittaa omille lapsilleen vähän vähemmän siirtää niitä samoja taakkoja kannettavaksi. Että he kerätköön sitten ne omansa. Mutta että jos ei ihan kaikkia niitä, mitä on itse harteillaan kantanut, niin tarvitsisi. Niin pikkasen aina hikoilee pois sieltä repusta sitä. Niin, että menee itse hikoilemaan sinne ja sitten myös vielä lapsia hikoilemaan sinne, niin sitten ehkä ne reput vähän kevenee. Parhaassa tapauksessa vanhempiaankin. Ja Kyllä. Ja kutsuu vielä muutama edellisenkin sukupolven, niin kyllä se siitä. Ja nythän tässä meillä pian on käsillä meidän nykyyhteiskunnan vuoden päätös ja se kauan odotettu joulusauna. Ja sinne voipi itse kukin halutessaan kutsua suuret sukukunnat. Esimerkkinä tästä on vuonna 1915 Vienasta kerätty Anni Lehtonin runo. Auta Milmaa taattoseni Tuonelasta, maamoseni maaemästä. Kaikki suuret sukukunnat, heliät heimokunnat, muista Milnaa taattoseni Tuonelasta, maamoseni maaemästä. 9 polvesta 9 polvehen, muistetut ja muistamattomat, tietyt, tietämättömät, kaikki Milmaa auttoat ja armastoat. Päästät ja pelastat, taattoseni Tuonelasta, maamoseni maaemästä, huhuta, hujahuta, ei kuulus kummallisena.